kukisti Manilassa pelatussa loppuottelussa Serbian. Loppuottelu oli tasokas ja äärimmäisen tasainen. Serbia johti ensimmäisen puoliskon aikana isoimmillaan 5 pinnalla, mutta tauolla peli oli tasan. Saksa sai kolmannessa erässä otteen. Tähtipelaaja Dennis Schröder johti hyökkäystä ja puolustuspelikin toimi. Saksan johto oli isoimmillaan 12 pistettä, mutta Nikola Jovic kavensi eron 4 pisteeseen, kun peliaika oli jäljellä 5 minuuttia. Viimeisellä minuutilla Serbia tuli 2 pisteen päähän, mutta kisojen arvokkaimmaksi pelaajaksi valittu Schröder nosti näyttävästi eron 4. Saksan kantti piti maan historian ensimmäisessä miesten MM-finaalissa. Kultajuhlat alkoivat lopputuloksella 83-77. Saksan päävalmentaja on Kanadassa syntynyt ja Suomessa pitkän pelaaja ja valmennusuran aikana Suomen kansalaisuuden saanut Gordon Herbert. Urheiluutisia taas aamulla huomenta Suomessa.